videolla on komedia ja niitä ei pidä ottaa tosissaan. Oletko koskaan miettinyt, miksi tuntuu siltä, että juuri sinua, Rick and Mortia katsovaa, 200 älykkyysosamäärän omistavaa ja muutenkin naisille mukavaa miestä ei tunnu onnistavan markkinoilla, vaan naiset tuntuvat aina valitsevan älyisesti yksinkertaisemmat ihmiset? No, Tänään minä professori Jusu selitän, miksi tämä on. Ei, syy epäonneesi ei suinkaan ole suihkusta kieltäytyminen, ulkonäkösi tai paskapersonnallisuutesi, vaan yksinkertaisesti naisen luontainen halu tahtoa isoa siitintä. On nimittäin tieteellisesti todistettu fakta, että mitä tyhmempi olet, sitä isomman siittimen omistat. Etkö usko? No mietipä tätä. Asialaiset ovat viisaita, mutta omistavat pienen siittimen. Valkoihoiset ovat keskivertoälykkäitä ja omistavat keskivertopeniksen. Ja tummaihoiset ovat yksinkertaisimpia, mutta omistavat jättimäisen kalun. Eikä siis ihme, että naiset himoitsevat juuri tätä tummaa kultaa ja kutsuvat maahanmuuttajia Suomeen sen sijasta, että haluaisivat kaltaistasi vieläkin äitinsä luona asuvaa avaruusfyysikkoa. Etkö vieläkään usko? No, Lempäällä on kuuluisa siellä asuvista isokaluisista henkilöistä, kuten Niilo22, Onni, Elveri Mikael ja Vehkara. Ja tästä voitkin löytää fyysisen todisteen Lempäälän kartalta. Nimittäin Lempäälässä on jättikokoinen kyrvänmuotoinen kraateri kohdalla, jossa mestarilla jysähti. Mutta sinun ei tarvitse uskoa minua. Kun mitä vuosia aihealuetta tutkinut Pauli mieltä aiheesta. Hei, minä olen urologian erikoislääkäri Veeti ja olen väitellyt tohtoriksi vammaiskulliteoriasta. Urani aikana olen tutkinut tuhansia siittimiä ja voin vahvistaa professori Richard Dawkinsin kehittämän teorian todeksi. Nyt kun uskot minua, haluat varmaan tietää, miten pidentäisit penistäsi. No, tässä on pari hyväksi todettua tapaa pidentää penistäsi jopa kahdeksan senttimetriä. Yksi. Juo hanavet. Valtio sekoittaa hanaveteen aineita, joilla se pitää kansan kurissa, joten sitä nauttimalla aivosolusi kuolevat varmasti. 2. Ala seuraamaan feministejä Twitterissä. Seuraa feministejä Twitterissä ja yritä ymmärtää heidän sekoilujaan. Tällä tapaa tuhat varmasti monta aivosolua. 3. Lyö pääsi seinään. Tässä on vanha, mutta toimiva tapa saada aivosolut uuteen uskoon. Nimittäin kukaan ei ole entisensä kunnon aivotörähdyksen jälkeen. 4 käy koulua. Koulu on pelkkää aivopesua, joka on tehty saamaan sinut uskomaan mielikuvitus sukupuoliin, naisten oikeuksiin ja muihin satuihin. Kukaan miljonääri ei ole käynyt koulua, joten varma tapa tyhmentyä on jatkaa koulun käynti kunnolla loppuun asti. 5. Tilaa mun kanava. Tilaa. Tilaa mun kanava, please. Laita se kello päälle.